Moi! Tänään olisi terotuspäivä. Eikä ihan normiterotus, nimittäin on aika paljon meikäläisellekin uutta asiaa tulossa. Sain nimittäin tällaisen Falknivenin A1, eli tämä on VG10 terällä oleva. Ja tämän kanssa on ollut nyt hiukan haasteita, sanoisinko näin. Ja asiakas osasi ihan hyvin speksata, eli siitä pitää tehdä niin terävää, että karva katkee. Tämä Falknivinen A1 on todella tukevan tuntunen veitsi, hyvä kumikahva, 6 millin paksu terä, eli varmasti kestää sitä, mihinkä tämä on niin kuin alun perin tarkoitettu. Ja tässähän on convex hionta tässä terässä, ja mä oon huomannut, että monia jostain kumman syystä tämä konveksi niin sanotusti vähän niin kuin pelottaa, että sitä ei niin kuin osata terottaa. Loppujen lopuksi ei ole mitään ihmeellistä siinä terottamisessa. Katsotaan, mitä se konveksi oikein tarkoittaa. Eli mä piirsin suurennuksen tästä veitsestä nyt, ja tässä on tosiaan 6 milliä tämä paksu tämä kokonaisuudessaan. Siinä on suoraa osuutta tietty määrä. Sen jälkeen on symmetrinen convex-profiili tässä terässä. Ja mä nyt laitoin malliksi, että kuinka paljon se tekee tuo convex-pullotus tuossa niin sanotusti verrattuna ihan, jos tämä olisi suora skandi. Ja tämähän on niin kuin loppujen lopuksi niin kuin älyttömän helppo terottaa, kun vaan muutamat niksit muistaa. Jos menette googlettamaan nyt, että miten konveksia hiotaan, niin sieltähän löytyy yllättävän paljon kivoja pieniä niksejä, miten tätä voi tehdä. Mutta täytyy muistaa, että osa niistä nikseistä on tarkoitettu veitsen ylläpitoon. Eli siinä vaiheessa, kun veitsi on päässyt oikein huonoon happeen, niin kyllä mä suosittelen silloin ilman muuta hiomakivien käyttöön. Eli karkeasti voisi sanoa, että sun pitää pala palalta hioa tätä, koska sä et voi pelkkää kärkeä terottaa, koska silloinhan se alkaa pyöristymään. Vaan sun pitää tasaisesti ottaa siivu pois joka paikasta täältä, jotta se konveksi säilyy. Moni käyttäjä ei ollut tyytyväinen sitten tähän konveksin terävyyteen, ja me on lähtenyt sitten niin sanotusti loiventamaan tätä konveksin pullotusta. Eli mä käytän ihan vaan termiä, että konveksin posket pullottaa. Ja nyt täytyy vielä semmoinen muistaa sanoa, että eri valmistajilla tämä konveksi on hiukan eri muotoinen, että toisilla voi olla tämä pullotus alempana ja toisilla niin kuin tuolla ylempänä, jotta ne saa siihen sen oman haluamansa terävyyden. Ja moni sitten syyllistyy tuolla ilman muuta siihen, että ne lähtee niin kuin näitä poskia tasoittamaan tästä, eli ne muuttaa tämän profiilia. Ja se ei ole se, mitä me tänään halutaan tehdä. Mutta mä huomasin, kun mä lähdin tutkimaan tätä kyseisen veitsen profiilia, niin se oli selkeästi niin kuin pyöristynyt täältä kärjestä. Eli meidän tehtävä on nyt saada tähän veitseen tasainen profiili. Eli miten me sitten tehdään tässä tämä konveksihionta, niin me lähdetään periaatteessa ottaa pala palalta tästä kaarevasta osasta siivu pois, ja sen jälkeen stropilla niin sanotusti vedetään smoothiksi, eli häivytetään ne kaikki mahdolliset jäljet, mitä siihen on jäänyt. Ei ole mikään maailman nopein operaatio, eli vaatii kyllä kärsivällisyyttä ja aikaa, että sen saa tehtyä hyvin. Nythän mulla oli speksiä annettu, eli veitsi pitää saada terävyyteen, että karva katkee, ja mähän treenasin sitten tämän operaation niin sanotusti mun omalla F1:llä, ja tällähän se operaatio onnistui todella nopeasti. Niin pitää huomata, että tämä on paljon ohkaisempi metalli, ja terän kulma on paljon pienempi, eli tämän sai tosi helposti niin sanotusti karvana jo kuntoon, ja kiilotin pelkästään tavallaan nyt tämän terän suun tässä, ja tuli niin kuin tosi hyvä. Okei, mä päädyin, että mä teen nyt tämän terotuksen Shaptonin lasikivillä, eli mä lähden liikkeelle tällä 320-sellä, jolla mä yritän saada nyt sen terän ihan tämän suun symmetriseksen lopun convex-profiilin kanssa, koska nyt meillä on selkeästi siellä pieni semmoinen pullotus, jolloin me saadaan semmoinen tasainen smooth linja siihen, jolloin mä mahdollisesti pystyn tuottamaan sen täydellisen terävyyden tälle veitselle. Mä en todellakaan tiedä, kuinka hyvin mä tässä onnistun, mutta mä menen pala palalta eteenpäin ja tsekkailen ja yritän pysyä tässä järkevässä aikataulussa. Jos sä oot epävarma, mistä saatat sitä metallia pois, niin kannattaa tussilla vetää tänne väriä ja sen jälkeen lähtee hiomaan, niin sä tarkalleen näet, että mistä se ottaa. Mutta mä suurin piirtein näen sen tästä
mitä mä haluan tehdä nyt, kun mä näen, että milloin se terä koskettaa tonne. Keskityn ensiksi tähän suoraan osuuteen, mitä tässä on, niin kuin, tässä veitsissä on aika reippaasti. Mulla on tosiaan tää 320, mä uskon, että se tässä nyt riittää. Ja pääsen sitten helpommalla tuossa loppuvaiheessa. No niin, nyt alkaa olemaan niin kuin tavallaan terä siinä kunnossa, missä mä haluaisin. Eli tosiaan me ollaan tässä 320 kivessä. Ja se mitä mä itse asiassa nyt tein, niin mä otin tosta sanotaan ehkä milli tosta terästä ylöspäin. Otin semmoisen niin kuin paukaman pois, jotta mä saan tän laskemaan siististi ton linjan alaspäin. Eli ihan toi terän suutossa ei ole nyt niin kuin missään tapauksessa vielä terävä, mutta sormituntamo jo kertoo tässä, että tämä on jo huomattavasti parempi. Eli tämä nousee tavallaan tarkemmin ylöspäin, eikä siinä niin kuin pullota mitään tuossa kärjessä. Terässähän on nyt niin kuin paljon enemmän nyt skraaduja, eli mä otin niin kuin sitten myös sinne niin kuin ylöspäin sitä, eli nyt mulla on niin kuin urakka, että mä saan häivytettyä nämä kaikki pois. Eli tosiaan karkealla vielä tehdään tämä perusduuni ja kaikki on sen jälkeen itse asiassa vaan siistimistä. Eli ei mitään muuta kuin hypätään seuraavaan kiveen. Mulla oli varattuna 500, mutta kokeillaan nyt tuolla tonnilla saman tien. No, nyt on tonni aika likainen. Eli mullahan tää Nanivan Nagura, eli käytännössä dressing stone, eli pinnoituskivi on aina tuossa vesilasissa. Sillä saa niinku puhdistettua kivet ja varsinkin nämä Shaptonin lasikivet, niin niihin jää niin kaikkea näkyvää helposti tuohon pintaan. Niin. Eli ton karkeushan on 600, eli se ei mulla tässä nyt haittaa ollenkaan tässä vaiheessa, koska toihan on tonne savipaakku, joka helposti sulaa. Eli se ei varsinaisesti aiheuta mitään ongelmaa. No nyt voisi katsoa vähän sitä teoriaa tästä konveksin terottamisesta. Eli nyt kun mulla on poikittain tässä kiven päällä tämä veitsi, ja mä laitan sen niin sanotusti makaamaan silleen, että kun mä lähden terottamaan, niin se koskettaa sitä konvekskaaren yläpäätä. Mä huomaan, että mulla mahtuu kynsi tonne alle. Eli siellä on niin kuin puhdasta ilmaa nyt tuolla terän alla. Mä tiedän, että se koskettaa sinne yläpäähän ja mä lähden nyt niin kuin nostamaan tätä ylöspäin. Pikkuhiljaa nostan, eli mä liikutan tässä ja vaivihkaa pikkusen nostan, kunnes se koskettaa nytten se terä tonne alas. Ja nyt se, missä voi mennä vikaan, on se, että nostat liikaa, jolloin sä lähdet pyöristämään sitä kärkeä. Niin eli se on se oikeastaan se ainut ongelma tässä. Että jos ei välitä siitä, että miltä nuo kyljet näyttää, niin tämä loppujen lopuksi on, niin kun, ei tarjolla niin tarkka tämän homman kanssa. Mutta niin jos haluaa ulkonäköä, niin sitten kannattaa tämä osuus tehdä niin kuin hyvin. Eli nyt se tonnikiven duuni, tässä on varmaan se yksi tärkeimmistä duuneista varsinaisen terotuksen jälkeen. Nimittäin tonnilla me poistetaan nyt ne kaikista karkeimmat skraadut näkyvistä, ja sen jälkeen kun me mennään hienompiin kiviin ja stroppiin, niin siellähän ei sitten enää niitä isoja 320 skraaduja poistakaan. Tämä irrottaa tosi hyvin metallia kyllä tämä. Eli mä huomaan, että kun mä äsken otin täältä, mulla alkaa toi terän ihan alaosa, sehän on ihan hyvä. Mutta nyt mulla on paljon ongelmaa täällä yläosassa, eli siellä on niitä alkuperäisiä skraaduja ja niitä, mitä mä äsken siihen sain tuolla 320 kivellä. Ja nyt ne kaikki pitää saada pois.
Nyt yritän saada tuossa just ton yhden ikävän kohdan nyt tuolta. Joo, se pikkuhiljaa alkaa koskettaa. No sitten tietysti tämä keula on niin kuin yksi hankalimmista, mutta siinä sä et pysty ihan samalla tavalla sitä keikuttaa, mutta sun pitää vaan hakea se oikea linja ja varot vaan, että et lähde pyöristää sitä tavallaan niin kuin kärkeä. Nyt laittaa kamera tauolle ja mä jatkan tätä ja tässä voi mulla mennä kyllä tovi, että mä veikkaan, että on niin kuin semmoinen 20 minuuttia tää vaihe. No niin, nyt alkaa olemaan niin kuin tää tonniosuus aika hyvässä vaiheessa, eli nyt kyllä niin kuin pitää sanoa, että tämä on varmaan kaikista kovin keissi, minkä mä oon niin kuin tällä Shapton lasikivi ja varsinkin tonnikivellä nyt tehnyt. Eli tämä alkaa käyttäytyä aika mielenkiintoisesti. Eli nyt kun tästä irtoaa tätä metallia, tämä muodostaa tähän mukavan tämmöisen, tämä on ihan oikeasti niin kuin tämmöinen vähän niin kuin Moriheen kivessä syntyvä oikein kunnon slarri tähän pintaan. Eli mähän periaatteessa kävin läpi nyt ihan tähän konveksin alkupisteeseen saakka tavallaan tämän terän molemmin puolin. Eli mä oon saanut nyt piiloon kaikki aikaisemmat skraadut ja myös niin kun, sieltähän näkyy jotain työstön jäljiltä olevia jälkiä plus sitten luonnollisesti sen mun 320 jäljet. Tässä ihan niin kuin sen koommin yrittämättä, niin terä on niin kuin muuttunut ihan selkeästi terävämmäksi. Mä näen, että tuossa teräsuu ei ole vielä kondiksessa tästä kaaren kohdalta. Mutta seuraava vaihe on oikeastaan tästä, niin mä tarkistan ton terän, missä vaiheessa se menee. Ja sitten mä käyn kevyesti 3 tonnisella tän läpi. Mähän en niin kun sitten näitä lasikiviä käytä pidemmälle, vaan sitten mä siirryn stroppiin. Koska mä saan siitä sen varsinaisen lopullisen kiillon ja mä veikkaan, että mä saan sen niin kun helpommin sillä. Toisaalta nämä on varmaan vähän niin kuin tasottunut nämä kyljet tässä nyt mun operaation myötä, mutta silti se stroppi voi olla selkeästi niin kuin helpompi. Eli nythän tämä luonnollisesti näyttää vielä rumalta, mutta niin se on nyt käyty käytännössä niin kuin läpi tonne ylös saakka, mistä toi viiste alkaa. Ja siitä alkuperäisestä niin sanotusti pullotuksesta ei ole mitään tietoa. Okei, nyt on tuo tonnivaihe käyty ja on kylkiin suht tyytyväinen. Se jää nyt nähtäväksi, että miten nuo pastat siihen puree. Mulla on nyt tässä 3-tonninen ja tähän menee nytten 8-tonnista naguraa ihan nyt muodon vuoksi tuohon pintaan. Mä vähän otan tällä, niin mä vielä näen, että miltä se kylki näyttää. Kun se alkaa vähän niin kuin tällä 3-tonnisella kiilottaa, niin mä erotan vielä, että mitkä kohdat on ne varsinaiset ongelmakohdat. Oli aika vaativa toi tonnivaihe. Niin ihan nyt tarkkaan osaa sanoa, mutta kyllä mä sanon, että ainakin 40 minuuttia siihen loppujen lopuksi multa meni. Tässä kun pitää aina tämä kuvaamisiin liittyvät ajat vähentää pois tosta, niin kyllä mä sanon, että yli puoli tuntia ehdottomasti palo aikaa siihen, että varmaan olisi voinut ehkä nopeammalla päästä. Olisi voinut ehkä nopeammalla päästä, jos olisi sitä 500 käyttänyt siinä välissä. Eli ainahan se auttaa, että kun menee mahdollisimman pienillä hypyillä. Mä nyt niin kuin konveksin yläreunaa tässä niin kuin otan tällä hetkellä ja vähän kallistelen tätä. Tässäkin tämän kallistamisen kanssa saa olla niin kuin todella tarkkana, että kun sä liikutat, niin se on loppujen lopuksi, se on tossa noin, niin alkaa olemaan niin kuin terää ja pirun verran yli, niin sitten on jo liikaa. Eli mun ei ole tarkoitus vielä sitä terää edes siihen muodostaa. Mä muodostan sen ihan tuossa lopussa vasta. Mä keskityn nyt niin kuin tavallaan juuri sen terävämmän terän yläpuoliseen osaan, eli sanotaan millistä eteenpäin. No niin, nyt päästiin stroppausvaiheeseen, eli ollaan itse asiassa siinä aihealueessa, jota mä en ole kovinkaan paljon harrastanut, että on siihen nyt perehtynyt tässä viime aikoina enemmän. Eli mulla pitäisi tulla myyntiin näitä pastoja tällä jollain aikataululla. Eli nyt mä käytän Luxorin pastoja. Mulla on tää punainen pasto, joka on heidän semmonen karkein
niin tämmönen Preppi Polish pasta ja mä oon levittänyt nyt sitä tähän mukkanahkapuolelle tässä mun stropissa. Tästä löytyy paljon videoita, mäkin varmaan jossain vaiheessa teen, mutta tää on yhtä lailla vähän niin kuin semmoinen mielipidekysymys ja että miten näitä niin kuin kannattaa ladata niin sanotusti näitä stroppeja ja kuinka paljon sitä kannattaa laittaa sitä pastaa siihen. Toiset suosittelee vähän, toiset enemmän. No, mulla se kokemusosaaminen vielä sitä puuttuu, mutta katsotaan miten se nyt tässä toimii. Otetaan nyt oikea veitsi käteen, eli mä laitoin tuon stopperin tuohon, niin mä pääsen tästä näin niin vetää. Eli idea tässä nyt on, että mä samalla kiilotan veitsen kylkeä ja sitten lopuksi niin sanotusti vedän sen terän tähän. Ja mua kiinnostaa nyt, miten se ottaa tänne. No yllättävän nopeasti se alkaa kyllä ottaa, että niin tossa on niin kuin, oliko tuo nyt 6,5 mikronia nyt ton pastan toi määritelmä. Ja tää on niin kuin se heidän, sanotaan karkein, tai pitäisikö se sanoa tässä nyt tehokkain. Ja tää löytää vaan ne samat asennot. Nyt ehkä voisi olla pieni koroke tässäkin paikalla, että ottaa rystyset tuohon pöytään. Sen takiahan se hiemakivillä se teline on. Tässä ei niin kuin, silloin kun terän suuta käsitellään, niin voimaa ei kannata käyttää. Tässä kun mä kiilotan, niin voima on ihan vapaasti sallittu. No niin, piti käydä hakemassa kuppi kahvia, että sen verran pitkäksi venähtänyt tää homma. Mä ajattelin yhden niksipirkkahomma esitellä, joka mä huomasin, että joku muukin käytti näiden konveksien kanssa. Eli tämmösiä on myytävänä. Tää on Micromesh-niminen hiomapaperi niin sanotusti. Eli tää on jonkinasteisen solumuovin sisällä molemmin puolin eri karkeuksia. Eli tässä on niin kuin 1500–12 tonniin näitä karkeuksia. Pikkusen hankala erottaa jopa niin noita, kun näissä ei lue mitään, niin nämä värikoodaukset on osittain jopa aika lähellä toisiansa. Mä oon käyttänyt näitä puukon kylkien kiillotukseen plus veitsien naarmien poistamiseen. Mutta tämän etuhan on tosiaan, että kun tämä joustaa mukavasti, niin tätä voi hyödyntää. Ja mulla on tuossa veitsessä nyt semmoinen pari naarmua vielä, jotka pitäisi saada pois. Tuntuu, että mä käytän 1500 eli tätä karkeinta. Eli mä laitan tänne pöydän reunaan sen kiinni ja sitten vaan mä pystyn sitä tässä kevyesti painamalla. Mä tunnen, että se koko konveksin muoto uppoo sinne niin sanotusti hiekkapaperin sisään. Eli mä voin tehdä tähän semmoisen tasaisen kuvioinnin. Mä voin jättää sen siihen haluttuun tasoon, sen kuvioinnin, tai mennä eteenpäin ja loppujen lopuksi sitten hyödyntää vaikka stropin pastoja sitten ja tehdä siitä ihan peilikiilon. No niin, katsotaan se, testataan, että kyllä lähtee karva. Eli just ihan riittävästi mitä pitääkin. Eli nyt on tyytyväinen. Eli eilinen päivä ja loppui jopa aika kesken, eli nyt on niinku seuraava päivä, eli sunnuntai, kun mä tätä tässä teen. Viimeistelin vielä veistä, eli mulla oli tiettyjä haasteita saada tähän karvakuntoon niin sanotusti. Ja syykin löytyi sitten, kun otin mikroskoopin esille, eli mä en ollut vaan ajanut nyt sitä viistettä loppuun saakka. Mulla oli tietyssä pätkässä suoraa osuutta, niin selkeä ylimääräinen kulma. Ja taas tuli vaan niin kuin huomattua se, että kyllä ne kannattaa käydä nämä mikroskoopilla läpi silloin, kun lähdetään tarkkaa hommaa tekemään. Että jos ei mun laseilla sitä näe, sitä kulmaa siinä, niin sitten on vaan otettava niin kuin suurennusta käyttöön. Veitseen laitoin jonkinasteisen kiillon, mutta sinne nyt jää joitain vekkejä, mutta se nyt ei tässä niin kuin työkalussa niin kuin haittaa.
Eli mitään näyttelyesinettähän tässä ei oltu tekemässä. Mutta muutamia pointteja, eli mullahan meni tähän koko operaatioon noin 4 tuntia, kun mä vähennän pois nämä kuvaukseen liittyvät humpat. Ja oma arvio, että varmaan 2 tuntia meni siihen, että mä ihan opettelin uusia tapoja, että millä mä sitä convex-kaarta käsittelen. Ja pientä palautetta näistä, mitä mä käytin tuossa videossa, Micromesh-nimiset hommat. Sanon, että joo, mutta ei missään tapauksessa hintansa väärti. Mä oon nämä ostanut joskus 2 vuotta sitten ja käyttänyt jonkin verran pääsääntöisesti kyllä noita niin kuin karkeimman pään lätkiä, mutta nämä on auttamattomasti liian pienet. Eli kyllähän tämä sopii projektiin, missä sulla on aikaa, mutta niin mä huomasin sitten, että eräältä videolta otin vinkin solumuovista. Tässä mulla nyt sattuu olla tämmöistä 3 millistä solumuovia, mitä mä tuossa retkeilyhommissa käytän. Ja sitten otetaan vaan, tässä mulla on tää on nyt 2 tonninen niin paperi, niin jos tän laittaisi vaikka 2-puoleisella teipillä kiinni vaneeriin ja tonsien pintaan, niin sulla on silloin jo huomattavasti pidempi liikerata tässä, mitä voit hyödyntää. Eli ja pääset huomattavasti huokeammalla kuin noilla micromesh-hommilla. Eli ehdoton suositus aina isolle koolle, eli mä en tunnetusti näitä pieniä kiviä kautta timanttilätkiä käytä, eli mä en ole löytänyt niille oikeastaan minkäänlaista käyttöä, eli minä en kanna mukana terotusvälineitä, että kyllä puukkojen sun muiden pitää kestää se viikon reissu, mitä siellä metsässä ollaan, ja sen jälkeen sitten terotetaan. Eli mitä mä sitten oikeasti tein? Eli nythän kun meillä oli tämä alkuperäinen kuva, ja tosiaan kun mä huomasin, että moni oli lähtenyt noita konveksin poskia sieltä poistamaan saadakseen tämän veitsen teräväksi, niin mähän tarkastelin koko ajan oikeastaan valoa vasten, seurasin, että minkälainen mun tämä konvex-kulma täällä on, ja mä tästä näen, että mulla on nytten 4, maks 5 milliä suoraan tuossa alussa, ja sen jälkeen se alkaa kaareutuu. Ja jos mä nyt vien sen kaaren keskelle, niin loppujen lopuksi siinä on yllättävän saman verran niin sanotusti ilmaa tuossa molemmissa puolissa, että sanotaan, että konveksi ei tästä ole missään tapauksessa hävinnyt yhtään mihinkään. Eli mä en suosittele, että jos sulla on konvex veitsi ja se on tarkoitettu tiettyyn tarkoitukseen, niin älä nyt ihmeessä lähde sitä sieltä poistamaan sen takia, että sä saat siitä jonkun karvankatkaisutyövälineen, että pienellä työllä tai minun tapauksessa aika suurellakin työllä, niin mä sain tästä ihan loppujen lopuksi kelpo veitsen. Eli mä käytin niin sanotusti hiekapaperipuolta niin kuin tasaamaan näitä hiomakivestä syntyneitä jälkiä siinä kaaressa, ja sitten lisäksi hyödynsin sitten 2 eri pastaa, eli punaista ja valkoista Luxoria hyödynsin, kun mä tein sitten kiiltoa siihen, ja loppujen lopuksi sitten sen viimeisen terän sain myös tällä niin valkoisella Luxorilla. Ja loppujen lopuksi on tyytyväinen siihen, mitä saavutin. Mä opin todella paljon uusia juttuja, joita tulen varmasti hyödyntämään tässä jatkossa. Eli sinällään tämä operaatio ei missään tapauksessa ole ollut hukkaan heitettyä aikaa. Ja niin kuin mä oon monesti sanonut, niin terottaminen on sitä parasta terapiaa. Eli että kun sä täällä väännät, niin siinä ei paljon sitten muita asioita tule ajateltua. Eli kiitos, että katsoit tämän videon. Palataan taas seuraavan videon parissa. Moi!